Hyvää huomenta, Venetsia. Me heitään Teslalla Euroopan läpi, ja nyt me ollaan Venetsiassa. Heräsitkö se vasta? Joo. Mennään hotelliin aamupalalle. Joo, mennään. Me tultiin tänne Venetsiaan siis eilen ja me lähdettiin alun perin Suomesta ja me ollaan tultu autolla tänne asti. Tää on meidän tosi mones maa. Ja me eilen nähtiin täällä semmoset niinku pakolliset nähtävyydet, mitä pitää nähdä. Et ei oo mitään sille aikataulu, että tänään pitäisi nähdä toi paikka tai semmoista. Elmillä on niin hieno mekko, että mulla on vähän asukrisi siitä, kun mulla on tämmönen Naikin juoksupaito. Matchaaks meidän asteni? Ehkä mä sanon muille vaan katukulkijoille, että se kysyy, why your beautiful girlfriend show nice dress, but you look like football player? Ja sit mä varmaan sanon niille, että actually 10 minutes I have to go to football training. Onko toi hyvä? Lähdetään heti tutkimaan Venetsian kaupunkia. Meinaan tää on ihan vitsin hieno. Me halutaan jotain ruokaa, mutta mä oon kyllästynyt lounaaseen. Me ollaan syöty kaikkea mahdollista eri lounasta, niin ei ainakaan pastaa enää. Joten mä löysin paikan, mistä meidän pitäisi saada toinen aamupala. Täällä mennään niin hämäriä kujia. Niin kuin Google Maps on neuvoa silleen, mene tästä hämärältä kujalta. No niin, löysimme paikan. Se oli aikamoista navigoimista, mutta täällä ollaan. Me molemmat otettiin detox-mehut. Tää siis tarkoittaa sitä, että tän juo, niin kaikki pahat hengit lähtee kehosta. Tai jotain sellaista. Me ollaan syöty vähän epäterveellisesti täällä reissulla, niin ehkä tää nyt hyvittää sen kaiken, kun me juodaan tää yksi mehu. Unohtakaa kaikki, mitä me sanottiin siitä ton mehun terveydestä, koska tässä on meidän lounas kautta toinen aamupala. Jäätelö, French toast, vaahterasiirappi ja katsokaa tää. Oi, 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 oi. Kävin vessassa ja sitten joku avasi oven, kun mä olin vessassa. Tää on tapahtunut nytten 2 päivää putkeen. Se on aina semmoinen kiva pieni säikä. Just sit mä oon silleen, anteeksi. Tässä keksi joku yleinen juttu, mitä mä sanon, mikä olisi parempi kuin et... Sanoin, että shit happens. Jos nykyaikana mietit, että mistä pitäisi katsoa matkavinkkejä, niin se on tietenkin TikTok. Koska sieltä sä löydät, niin kuin mitä oikeasti kannattaa tehdä. Niin mä löysin TikTokista semmoisen kirjaston, missä on ihan sikaoutoja juttuja, mutta ennen kaikkea siellä pitäisi olla kissoja, niin me lähdetään sinne heti paikalla, koska mun kissavarasto on aika tyhjä. Sama. Mennään. Tahtoisin nähdä kissan. Se on toiveeni syvin. Ja toivon, ettei tuule niin, että kaikki näkee mun pepun. Me ollaan täällä. Tää näyttää ihan siipäpöpöltä. Tämmönen. Missä ne kissat on? Vitsi, täällä on ihan hirveä. Joku muukin on käyttänyt TikTokia näköjään. Se on se ihme kondooli vene, mihin pääsee istumaan kuvassa. Oikeesti. Jonotetaan nyt läpällä. Tässä on nämä portaat. Ne on tehty kirjoista. Oi. Joo. Oikeesti. Mä pääsin siihen hienoon paikkaan ja sit mä kompastun mun aeropatiaa tänne ylös. Noi kirjat ei voi niin hyvin. Haloo, onko siellä kissoja? Jossain. Mä tein nyt kaikki niin, että mä löytäisin edes yhden kissan. Vaikka sanottiin, että täällä on monta ja ei löydy millään. Tässä on paljon vanhoja kirjoja. No, ei kun kato, tuossa on video, että tää on niinku joskus ollut veden peitossa kokonaan. Ja sit sen takia noi kirjat on mennyt tolleen. Siltä osin cool. Mut kauhean hypetys, että tuolla olisi kissoja. Ja me ei nähty yhtään kissaa. Me käveltiin tossa tiellä. Sit Santtu kuuli täältä Taru Sormusten herran musiikin. Sit se oli silleen, mikä toi on. Sit se juoksi tänne sisälle. Sit tossa oli myyjä. Sit se kertoi meille, että Vivaldi on Venetsiasta. Ja täällä soitetaan joku Vivaldi-konsertti tänään. Sit se oli silleen, että se on joku Italian merkittävimpiä orkestereita, ketkä soittaa sen. Niin sitten se myi meille tänne liput. Ja tietenkin me sit ostettiin ne liput tänne. Niin me mennään tänään katsoa jotain Vivaldi-konserttia. Ja jos joku ei tiedä, kuka on Vivaldi, niin on semmonen nykyajan artisti, tekee pelkkiä bängereitä. Tänään on siis meidän vikapäivä Venetsiassa ja vikapäivä Italiassa. Me ollaan vieläkään syöty täällä pizzaa, niin nyt on se hetki. Me otettiin meidän ekat pizzat. Tää ei ole ehkä parhaiten arvosteltu pizza vaikka Italiassa, mutta tää on kuitenkin italiasta pizzaa, niin otan innolla silti. Me vaan käveltiin niinku jonkun ohi, niin sit me oltiin silleen, no, perskeles, mennään tuohon. Tän hotellin respa-tyyppi sanoi, että älkää menkö ravintoloihin, mitkä on täällä veden vieressä. Et kun tulee näihin, niin maksaa näköalasta. Hyvä. No on hyvä kyllä, joo. Silleen vähän kuitenkin Suomessa saa samanlaista, mutta on hyvä. Huhhuijakka. Me ollaan koko päivä nyt tuolla menossa ja meiningissä, niin me tultiin nyt isolle välihuilille. Hyvää yötä. Muotinäytös incoming. Tiedättekö se elokuvan Tappaja Hai? Tiedän. Ja se on englanniksi Jabs.
niin mulla on semmonen paita nytte. Paps. Onko se hieno? Toi on tosi hieno. Tää symboloi minulle pikkutiikeriä. Pikkutiikeri on tossa silleen, anna ruokaa. Nyt on Helmi nukkunut sen kauneusunet, niin nyt me ollaan valmiita lähtöön kuuntelemaan The Vivaldin keikkaa. Ja siitä tulee niinku hittibängereitä putkeen. Nyt editoija voi laittaa tähän 3 sekuntia Vivaldi-bängeriä. Joo, sitten on toinenkin hyvä Vivaldin biisi, esimerkiksi tää. Joo, ja noi biisit me kuullaan livenä, mittikä. Eniten ehkä ootan, kun tää droppaa. Sori, väärä. Nyt mennään. Mitä vitsi? Me tultiin meidän paikoille. Ne esiintyy tossa. Täällä ei saa kuvata, mutta te voitte kuvitella, miten tää menee. Eli... Keikka ohi. Ihan tukka märkä, kun tuli moshettoa niin paljon. Aivan uskomatonta, miten hieno sen niin soittaa yhdessä. Joo, kyllä ne aloitti sillä niin keväällä. Kyllä se jengi fiilasi heti. Alusta kaikki sille hyppisi ja kyllä eturivissä oli aika paljon ryysistä. Mutta sitten kun ne droppasi sen talven, niin se oli niin ihan next level. Sitten oli ihan kauheat moshpitit. Aikamoista, ihan hullu meininki. Moshpitin jälkeen ystävykset menivät suoraan päätä nukkumaan, sillä seuraavana päivänä oli aikainen herätys, kun he matkaavat seuraavaan maahan. Hyvää huomenta. Nyt me lähdetään seuraavaan paikkaan, niin meidän pitää pakata äkkiä kamat. Koska joo, meillä on tänään ihan sikana ajamista. Kuinka paljon meillä on ajamista? 660 kilsaa. Ja nythän siis alkaa juna kääntymään kotia päin. Eli tästä alkaa periaatteessa niin kotimatka. Seuraava kohde on lähempänä kotia kuin tämä. Täältä on kotiin suorita reittiä vielä 2300 kilsaa. Niin nyt vaan lähdetään sitten kaasupohjassa kotia kohti. Meillä on autoparkissa vähän kaukana, niin me mennään sinne tämmöisellä vesibussilla. Vähän kuin ruissiin. Jännitys tiivistyy, onko meidän auto vielä täällä, koska meidän siis piti jättää auto auki ja auton avain jollekin ihmiselle, ketä vaan oli täällä parkkialueella. Oi, oi, oi. My baby, on ollut vähän ikävä. Nice blue car. Ei vitsi. How much I love Tesla. Sä tiesit, että me oltiin Vivaldin gigillä, niin heti kun tultiin autolle, niin täällä droppas. Se on täällä ite vaipailla. Mitikään, tää me nähtiin eilen livenä. Mä en ollut ennen nähnyt semmoista showta. Se oli oikeesti ihan todella siistiä. Mä voin ymmärtää, miten oli. Takas autossa pitkästä aikaa ja nyt on meinaan pitkä ajomatka. Myöntää, ei ole hullummat latausmaisemat. Tämä ajomatka menee niin nopeasti, koska täällä on ihan älyttömät maisemat ja koko ajan on uusia maisemia. Mä en pysty olla ajattelematta mitään muuta, että te katsoo, että näette paraa aikaa nämä hienot maisemat. Ja myös sen, että Tessan päällä on kakkaa. Mä oon pahoillani, että joudutte niinku todistamaan ton näyn, mutta heti kun pääsen Suomeen, niin mä viimeistään silloin hinkkaan ne pois. Me ollaan nyt ajettu niinku Tampere-Helsinki-matka ja se meni ihan huijauksessa. Musta tuntuu, että me vasta istuttiin tuohon autoon. Ja nyt me nähdään tässä iso supermarketti ja meidän toivoisi löytää lisää sitä suihkutettavaa Eviania, koska nyt me nähtiin netistä, että se on siis tosi rare juttu. Ja se maksaa netissä joku 17€ plus toimitus. Joo, siis tää on aika random juttu, mutta tää on kyllä mun mielestä jopa top hienoimpia maisemia tähän mennessä, mitä ollaan nähty, koska me ei ole nähty ihan tämmöstä täydellistä vuorimaisemaa, mutta nyt niinku kaikkialla on vaan vuoria. Ei oo ihan perus tälleen huoltoasemapysäkki. Ei linnatuuli näytä ihan täältä. Toivon, että löytyy. Tämä on kyllä aika harvinainen tuote. En kyllä niinku, mä en ole nähnyt missään muussa kaupassa ikinä tätä vettä purkissa, mitä voi suihkuttaa. Ei ole täällä, mutta etsinnät jatkuu. Kyllä me toivotaan vielä tämän reissun aikana, että me löydettäisiin sitä jostain. No niin, matkajat. Siis, kattokaa tätäkin huoltoasemaa. Niin kuin mitä vitsiä. That's crazy, bro. Tässä selkeästi maisema alkaa vaihtua, niin osaatko arvata, missä maassa ollaan? Me ollaan... Itävaltaa! Mihinhän me sitten mennään täällä Itävallassa? Tässä tulee pikku vinkki. Nyt me ollaan menossa viiniin. Ja me juodaan viiniä viinissä. Niin sit me voidaan laulaa tuota biisiä oikeesti. Vitsi, tosta tulee meidän karaoke-bravuuri. Viiniin on tästä semmoset 400 kilometriä. Tää on niin upean näköinen paikka. Ja tossa niinku heti... Mä otin Italian ja Itävallan rajalla, niin noin kaikki tommoset niin tuli mieleen tommoset alppikylät. Kyllä taas niin kuin ihan erinäköistä.
kuin missään muualla tällä reissulla. Me tultiin taas lataamaan Teslaa ja siis nämä Teslan latausasemat on välillä aika hupaisia paikkoja. Täällä on joku Tesla Lounge. Mitä vittu? Joo, eli tähän ove oli ovikoori, minkä löysi Tesla-epistä ja mitä kummaa. Mielenkiintoista. Täällä on niinku kirjoja. Tosta voi ostaa keksejä tai juoman. Ja tässä voi silloin. Ja tommonen terdekin. Jotenkin absurdia mulle. Niin, täällä me ollaan Tesla Loungeissa. Joo, me nyt tietenkin testataan sitten tää ruoka-automaatti täältä. Sipsipussi. Sipse. Wow. Siis mä googlasin, niin vissiin Euroopassa on 2 näitä Tesla Loungeja ja tää on niinku niistä toinen. Ja aika hyvä, että me tuurilla tultiin tänne. Okei, testissä Tesla Loungen Sweet Chili Sipsit. 2 € hinta. Vähän niinku tää sipsikin, eli suolainen. We are in the parkkihalli. Yes, everybody in the building, right now, put your hands in the air. Tän hotellin pitäisi siis olla ainakin ihan vitsin korkea. Tässä on miltä näyttää ulkoa päin. Ui, korkea ovi. Hotellin arvostelijat on taas paikalla. Joo, moderni lukko. Oi oi, hyvä huonekorkeus. Oi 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 oi. Eikö se vaan oikein crazy, kun mä avaan nää verhot? Kakka menee hulluksi, me nähdään remontti. Oi oi. Siis kattokaa, me ollaan näin korkealla. Katotaan. Ihan märkää, ihan täpöä kattoa. Mutta yksi asia puuttuu vielä. Viini puuttuu viinissä. Mut sitä ennen, käydään kattoo vessa. Minä oon Kardashian. Kuinka hyvä vessa. Ja tässä on nämä meikkivalot. Sitten tässä on vielä tää zoomattava meikkipeli. Oho. Mutta nyt te kaivattais semmoista juttua täällä viinissä. Okei, DJ. Droppaa se bängeri. Monta pitkää kylmää hypekissä. Täältä on ihan hullut maisemat, kattokaa. Ja auringonlasku. Tää on tämmönen niinku astetta hienompi baari. Ja sitten... Hieno matka takana. Kiitos jo tässä vaiheessa sulle tästä reissusta. Nyt tämä matka huipentuu siihen, me ollaan aloitettu meidän kotimatka. Ja huomenna tie vie jälleen kerran lähemmäksi kohti Tamperetta. Me mennään nyt sitten suoraan päätä nukkumaan, koska meillä on huomenna ihan sika-aikainen herätys. Huominen päivä vähän jännittää. Me ajetaan huomenna kokonaan yhden maan läpi. Ja mennään sitten suoraan seuraavaan maahan. Ja itse asiassa sen maan rajalle, niin kuin toisen päähän asti. Meillä on joku semmoinen 10 tuntia melkein ajamista huome. Mutta Vien oli tosi kaunis, Itävalta oli ihan mega hieno. Meni ihan tämän reissu hienoimpiin paikkoihin. Joo, noi vuorimaisemat oli kyllä niin kuin ajaessa, oli kyllä hienoimmat maisemat koko reissun aikana. Hei, älä pölli koko peitto. Hyvää yötä. Kello on 5.45 ja mua jännittää aika paljon. Koska seuraavaksi me lähdetään ajamaan 928 kilometriä. Ja vähän perspektiin tätä matkaa, niin se on 100 kilsaa pidempi matka kuin Helsingistä Rovaniemelle. 100 kertaa? 100 kilsaa. Aa. Helmi on vasta herännyt. Me ollaan ajettu siis ihan miniskeli aikaa ja me ollaan nyt jo uudessa maassa, mikä on... Tsekit! Me ollaan nyt tsekeissä. Miten sanotaan? Sanotaan tsekissä. Kuitenkin. Me pysähdyttiin tohon lataamaan ja sit ei nyt tietenkään mitkään paikat ole auki, kun kello on joku 7:15 aamulla. Niin me ei pitää kävellä johonkin kauppaan. Wow! Wow! Shit man! Daniel Ahola ja Andreas Tolonen mapistkaa. Täältä tulee uudet haastupetta, että me kävellään kauppaan. Wow! Ostettiin aika lailla kauppa tyhjäksi. Meinaan nyt on niin pitkä matka, että tarvii kovat mässyt. Nyt kun ollaan Itävallasta lähdetty pois, niin nyt radikaalisti vähenee noi superchargerit, että mun pitää ihan niinku alkaa miettimään, että päästään niinku perille asti. Kauan mä nukuin? Tunnin. Hyvä. Joo. Mitchi on ottanut tätä Passenger Princessin roolia tässä, niin me ollaan edetty meidän matkalla jo sit varmaan 3 tuntia vai? Joo. Nyt ollaan ihan just taas latausaseman paikkeilla tuolla jossain kaupungissa nimeltä Brynowska Puolassa. Ja sitten seuraavaksi lähdetään kohti Varsovaa, missä ladataan sitä autoa seuraava kerran.
Ei, me ollaan tultu Puolaan sillä aikaa, kun mä nukuin. Joo. Oh shit. Me ollaan siis tosiaan Puolassa. Kyllä täällä on ollut hienoa luontoa ja onko erinäköinen kuin Tsekki? Ei tällä hetkellä ainakaan. Tässä on vähän istuttu, niin me tultiin nyt jolkottelemaan tähän pihalle. Tää on huvittava tunne kyllä, että me ollaan oltu hereillä tänään 5 tuntia ja me voidaan sanoa, että me ollaan oltu tänään jo 3 eri maassa. Se on totta muuten. Tää on kuitenkin toiseksi viimeinen jakso koko sarjassa, niin ensi jaksossa pitäisi olla jo kotona. Matka jatkui tuosta rattosasti ja sitten me mentiinkin aika pieni syömään. Me molemmat syötiin halloumia, Teslakin söi. Sitten me jatkettiin ajamista, tai siis Santtua jo, ja mä istuin. Mut me istuttiin tässä tosi nätisti. Sitten mun penkin alt tuli joku, sit se däväs ja tanssi ja vähän kaikkea. Se vähän haiset. Sitten kun matka tuosta eteni, niin tässä tuli tämmöstä ihan sikasypöä maaseutua ja tommosia miniskelikyliä. Ja tässä kohtaa jo pimeys astui maisemaan ja me mentiin tietenkin Mäkkäriin. Mäkkäristä me saavuttiinkin meidän huoneeseen. Täällä myös me laitettiin autolataukseen. Tästä eteenpäin tilanne on se, että Liettuas, Latviassa ja Virossa on about 1 superchargeri per maa. Pakko sanoa, että oli kyllä koko elämäni rankin ajosuoritus. Mä ajettiin yhteensä 950 kilometrinä ja kirjaimellisesti non-stoppina. Ainoat pysähykset, mitä me tehtiin, oli ne, kun me jäätiin lataamaan Teslaa. Me lähdettiin 6 aamulla ja kello on nyt 10 illalla, eli meidän ajo kesti 15 tuntia. Mä en tiedä, voitteko te edes ymmärtää, niin kuin 15 tuntia. Tässä videossa ei näyttänyt pitkältä ajalta, mutta siis vitsi, me ajettiin pitkään. Ja toi oli tämän reissun pisin ajomatka, mitä tulee olemaan tai mitä on ollut. Niin onneksi se on nyt takanapäin. Ja huomenna meillä on vielä pitkä ajo, mutta se ei ole noin pitkä. Tää oli vika roadtrip-jakso tällä mun kanavalla. Ja tää on ollut ihan huikea kokemus. Kiitos. Kiitos jo tässä kohtaa, mutta reissu ei ole vielä ohi, vaan vielä se jatkuu. Niin... Hei hei, nähkäämme pian. Oh.